Eli tässä videossa olisi tarkoitus käydä läpi, että miten me voidaan parantaa sähköntuotannon joustavuutta vastapainevoimalaitoksissa ja etenkin kaukolämpöisellä. Eli pikakertauksena ensin, mitä ero on vastapaine versus väliottolaitoksella ja minkä takia nimenomaan vastapainelaitoksessa on tarvetta parantaa sitä joustavuutta. Eli tässä oli se, että niin sanottu vastapainevoimalaitos, se paisunta päättyy siihen vastapaineeseen, eli siihen paineeseen, missä se lauhtumislämpötila sillä höyryllä, kun se tulee turbiinista ulos, on vielä riittävän korkea, että se lämpö voidaan käyttää hyödyksi. Nyt kun meillä on tällainen konfiguraatio, niin tietysti se tarkoittaa sitä, että kun me aina ajetaan CHP-laitosta sen lämmön tarpeen mukaan, silloin se lämmön tarve määrää, että paljon höyryä pitäisi tulla turbiinista ulos, eli se määrää myös sen, että paljon höyryä tulee turbiinin läpi, paljon tulee sähköä. Ja jos meillä on sellainen tilanne, että sähkö on hinnoissaan, me haluttaisiin ehkä tuottaa enemmän sitä. Toisaalta, jos meillä on sellainen tilanne, että sähkö on kovinkin edullista, niin välttämättä ei haluttaisi haaskata sitä polttoainetta silloin siihen lämmöntuotantoon. Mutta lähinnä nämä joustavuuden parantamisen menetelmät liittyy siihen, että miten voitaisiin tuottaa enemmän sähköä tietyllä lämmön tarpeella, jos se sattuu olemaan kovin vähäinen. Eli jos meillä olisi tämmöinen väliotto lauhdeprosessi, niin silloinhan meillä ei olisi ongelmaa, koska väliotosta otetaan höyrylämmöksi ja voidaan, jos on pienempi lämmönkulutus, niin sitten jää vaan enemmän höyryä paisumaan turbiinin läpi lauhdutin paineeseen. Eli otetaan tarkasteluun ensin tämmöinen perusvastapaine kaukolämpövoimalaitos, eli tässä on vihreällä piirretty tämä meidän kaukolämpöpiiri, tämmöinen kahden rinkulan ympyräsymboli tarkoittaa sitä meidän lämmönkuluttajaa. Kaukolämpö tuotetaan kaksivaiheisella kaukolämmön tuotannolla, eli tässä on ihan normaalit voimalaitoksen komponentit piirretty vaan vähän eri järjestykseen, että saatiin ne tähän pystysuuntaan mahtumaan, eli täältä tulee vastapainehöyry turbiinin ulostulosta, menee pienemmän painetason kylmempään lauhduttimeen. Sieltä pistetään tuohon väliotosta ottavaan toisen painetason lauhduttimeen. Lauhde tästä korkeimman painetason lauhduttimesta palaa pienemmän painetason lauhduttimeen, eli ihan paineero imasee sen sinne, sama juttu kuin väliotto esilämmittimeltä kaskarikytkentänä tuohon pienimmän tason lauhduttimeen. Ja sitten mennään täältä lauhde pumpataan esilämmittimen kautta syvesäiliöön ja sieltä syvepumpun kautta 1 kP-esilämmitin kattila, ihan normaali konfiguraatio. Ja tässä oli tosiaan nyt tilanne se, että jos meillä on pieni lämpökuorma, niin vaikka sähkö olisi kovassa hinnassa, me ei pystytä paljon tuottamaan, koska sen verran ajetaan höyryä tästä läpi, mitä näillä halutaan tuottaa. No, mitä voidaan tehdä, niin ensimmäinen ratkaisu, mikä tulee mieleen, myöskin se ratkaisu, mikä tuottaa eniten ja parhaalla sähköntuottohyötysuhteella lisäsähköä. Lisätään siihen lauhdeperä, lauhdeturbiini, laudehäntä, tällaisia nimityksiä käytetään. Ja silloin käytännössä muutetaan tämä meidän vastapaineprosessi ikään kuin se olisi väliotto lauhdeprosessi, vaikka meillä on kaksi erillistä turbiinia, niin paisunnan kannalta se toimii ihan samalla tavalla, niin kuin meillä olisi vain yksi paisuntaprosessi ja tämä olisi väliotto siinä. Eli tämä on tietysti jossain määrin kallis hintava ratkaisu, koska meillä tulee se isokokoinen matalapaineosa siihen turbiiniin, eli kun höyryllä on siellä lauhduttimeen mennessään todella pieni paine, eli pieni tiheys, iso tilavuusvirta, isot komponentit maksaa paljon, tarvitaan lauhdutin, jäähdytysvesijärjestelmä, kaikki tämmöiset. No, vähän sama idea, mutta paljon edullisempi, niin sanottu apujäähdytin. Eli nyt meillä on turbiini ihan sama kuin täällä alkuperäisessä, mutta kun meillä on tämä kaukolämpöverkko, ja jos siellä meillä on tämä kuorma kovin pieni, niin ei hätiä mitään, tehdään keinotekoinen lisäkuorma sinne, dumpataan lämpöä siihen lähimpään vesistöön, mikä Suomessa yleensä aina jostain läheltä löytyy, ja palautetaan sen jälkeen jäähtynyt menovesi paluveden puolelle, ja tällä tavalla ei saada pienennettyä sitä lauhdutin paineita tietysti pätkääkään, mutta saadaan lisää sitä kuormaa, ja hyvin edullinen ratkaisu, koska tarvitaan vain yksi yksinkertainen lämmönvaihdin, vesi-vesi, ei maksa paljon, ja välttämättä ei, vaikka tarvitaan tai ei tarvita usein tai vähemmän usein, mutta tämä on niin edullinen investointi, että hyvin usein, jos meillä kaukolämpöverkko ja vastapainolaitos on, niin
tämmöinen sieltä myöskin löytyy, jotta se optio meillä tämmöisen lisäkuorman tuottamiseen olisi. Ja näissä on tietysti molemmissa se pieni huono puoli, että vaikka varsinkin lauhdeturbiinilla sähköntuottohyötysuhde paranee, no tässä ei hyötysuhde niinkään heilahda, mutta saadaan lisätä sähkötehoa, mutta kokonaishyötysuhde pienenee merkittävästi kummallakin, koska tietysti kun normaalissa vastapainoprosessissa, niin melkein kaikki polttoaine, kaikki se ainakin, mitä ei savukaasuna puhalleta lämpöä taivaalle, niin saadaan joko sähköinen tai lämpöinen talteen. Mutta näissä kahdessa se päädytään sitten siihen, että dumpataan energiaa ympäristöön, niin kokonaishyötysuhde heikkenee. Mutta se ei heikkene, jos me rakennetaan lämpöakku. Eli tarkoittaa sitä, että jos meillä on esimerkiksi sellainen tilanne, että nyt hetkellisesti sähkön hinta olisikin vähän parempi, mutta meillä ei ole kuormaa, ruvetaan täyttämään lämpöakkua. Eli tyypillisesti lämpöakku voi olla ihan vain iso, erittäin iso terässäiliö, pitää sisällään paljon vettä. Otetaan alhaalta sitä kylmää vettä paluveden joukkoon, lämmitetään se ja tuodaan säilöön yläosaan kuumana vetenä. Nämä ei pyri sekoittumaan, vaan siihen muodostuu termokliini, eli lämpötila kerrostuu siihen kuuma vesi päällä, kylmä pohjalla. Ja sitten kun on päinvastainen tilanne, että jos meillä on sähkö kovin edullista, ei haluttaisi haaskata polttoainetta silloin tuottamaan sähköä tai lämpöä, tehdään päinvastoin, puretaan sitä lämpöä täältä, tuupataan kylmää vettä pohjalle ja näin voidaan pelata tämmöisten lyhytaikaisten sähkön hinnan vaihteluiden kanssa, eli tämä on niin kuin tuntitason maksimissaan ehkä joku puolen vuorokauden, ei todennäköisesti edes täyden vuorokauden vaihteluihin, mihin voidaan tällaisilla lämpövarastoilla, kuumavesivarastoilla vastata. Nämä on ne meidän perusmenetelmät ja katsotaan nopeasti lyhyt yhteenveto, että mitkä oli näiden edut ja vahvuudet. Eli lauhdeturbiini, lauhdehäntä, se oli kallis, tarvitaan kova sähköhinta, että tämmöinen investointi kannattaa, mutta sieltä saadaan eniten lisäsähköä ja parhaalla sähköntuottohyötysuhteella. Ja yksi pointti on se, että jos se on vastapaineturbiinin kanssa samalla akselilla, käytännössä aina sitä on, koska muuten meillä olisi 2 akselia, 2 turbiinia, niin sitten se vasta kallis olisikin. Niin kun me pistetään se siihen samalle akselille, se tarkoittaa sitä, että se myöskin pyörii aina, kun meidän turbiini ylipäänsä on ajossa. Ja silloin meidän täytyy pistää sieltä ainakin hiukan höyryä läpi myöskin koko ajan, haluttiin tai ei. Ja se ihan jäädytyksen takia, eli muuten se alkaa kuumenemaan siellä. Ja tietysti kun me pistetään se pieni liru sieltä läpi, niin sen lisäksi, että se ei, niin se itse asiassa se ei juurikaan tuota sähköä, ei edes sen massavirtansa mukaisesti, koska silloin se virta on niin kaukana siitä virrasta, mihin se turbiini on suunniteltu, että se tavallaan se ei ole minkäännäköistä tuotantoa, vaan se on vaan jäähdytysfunktio, mitä se höyryvirta silloin siellä tekee. Apujäähdytin, sitten mainittiin, että hyvin edullinen, sen takia se yleensä defaulttina aina sinne rakennetaan. Ja lauhdeturbiinin verrattuna lauhdetin painetta ei lasketa käytännössä ollenkaan, ja siitä seuraa, että se sähkön tuottohyötysuhde ei paljon muutu, se vaan se tuotettava sähkön määrä kasvaa, ja kokonaishyötysuhde tulee pikkasen alaspäin, koska energiaa dumpataan ympäristöön. Ja lämpövaraaja, no se on investointina kallis, soveltuu pieniaikaisiin vaihteluihin, niiden tasaamiseen. No muutama etu tässä on. Yksi on tietysti se, että kokonaishyötysuhde ei juurikaan heikkene, koska me ei dumpata energiaa ympäristöön. Toinen on se, että tästä voi olla hyötyä sille kaukolämpöverkon operaattorille muutenkin kuin sen CHP-laitoksen sähköntuotannon joustavuuden parantaminen. Eli esimerkiksi jos meillä on jotakin, sanotaan nyt vaikka lämpöpumppuja siinä kaukolämpöverkossa, niin meillä on sama juttu, me saatetaan haluta tasapainottaa sitä silloin vaan toisinpäin kuin sen CHP-laitoksen kanssa. Eli jos meillä on lämpöpumppuja, niin silloin me ei haluta ajaa sitä silloin, kun sähkö on kovin kallista, mutta sitten taas kun sähkö on tosi halpaa, niin silloin halutaan ajaa senkin edestä ja ottaa sitä halpaa sähköä varastoon.
Ja toinen on se, että vaikka meillä ei olisi itse asiassa kumpaakaan, niin meillä on kuitenkin aina kaukolämpöverkossa, niin siellä on tietyt kulutushuiput, mitkä ajoittuu varsinkin aamulle, mutta myöskin illalle. Ja silloin kun ajetaan vähänkään kovempaa kuormaa jossain talvella, niin voi helposti mennä siihen, että se kulutushuiput, silloin me joudutaan ajamaan jonkin verran tai ainakin enemmän ja huippukuormalaitoksia polttamaan öljyä, kaasua, pellettiä, kalliita polttoaineita. Sitä ei haluta tehdä, niin me voidaan ajaa aamuajan aikaan siihen lämpöakkuun lisää kuumaa vettä ja sen jälkeen puretaan sitä sen CHP-tuotannon tukena sen kulutushuipun aikana ja sitten taas iltapäivällä sama juttu sitä illan kulutushuippua varten. Näitä on alkanut tulemaan, vaikka nämä on melko hintavia investointeja ja toteutus voisi vähän vaihdella, että jos se on ihan tuollainen terässäiliö, niin tietysti se ei kestä paineita, koska iso säiliö paineen kestämä, se olisi järjettömän paksu rautaa ja kallis. Mutta jos sinne saadaan nyt 90 vettä talteen, niin siinä on paljon lämpöä silloin ja sitä voidaan tarvittaessa sitten priimata jossakin lämmöntuotantolaitoksessa sitten, jos sattuu olemaan sellainen huippukulutustilanne, että se pitäisi kuumempana saada sinne verkkoon. Se oli lyhykäisyydessään tämä tarina.